Elämä chiikaiden kanssa, sillä aikido muuvit ja ponin häntä. Luut murtuu ja päät lahoo. Jos kuiskaillaan, se ei voi olla kukaan muu kuin Seagalia. Seagalia, mä chiikaan Seagalia. Uudestaan mä chiikaan Seagalia. En jampelen nollista, en narkotiikaa. Ainakaan uudestaan Seagalia. Seagalia. Siigallisyksyn, siigali mä katson ja kuvan sitä aina jakson. Siigallisyksy, se on syksy kaikkein makoisin. Kyllä, siigallisyksyssä eletään kummallisia aikoja. Kyseessä nimittäin on Steven Seagalin varmaankin ainoa science fiction elokuva. Kernaasti Seagalin ainoa cyberpunk-elokuva. Ja mä puhun elokuvasta The Perfect Weapon. Tää taisi tulla Apassi-hyllystä ja se oli vielä muoveissa ja nyt menin avaamaan se. Apassi ei todellakaan ollut kerennyt ketä katsomaan. Tätä ei todellakaan pidä sekoittaa Jeff Speakmanin samannimiseen 91 vuoden elokuvaan The Perfect Weapon. Tää on vuodelta 2016 ja sen on ihan semmonen äijä kuin Titus Parr. Mulla ei mitään tietoa tämmöisestä äijästä. Mä en tiedä yhtään mitään, onko se tehnyt kauheasti filmejä, onko se tehnyt Seagalin kanssa useampia filmejä. Mä nyt ei kauheasti kiinnostanut tämä Titus Parr. Mistä maasta se on? Mä epäilen, että se olisi jostain Itäblogeista. Nimittäin tää tuntuu jälleen kerran, että tää on näitä Itäblogin ihmeitä tämä Perfect Weapon. Mutta nyt me voidaan sitten lisätä Steven Seagalin mahtavaan ammattikirjoon. Ei ole kyttä, ei taidevaras, ei huumekauppias, vaan tässä elokuvassa, uskokaa tämän jälkeen, Steven Seagal on American boss, Amerikan johtaja, the director. Joo, ilmeisesti on käyty ydin-sota tällä vuonna 2029, mihin tämä sijoittuu. Ydin-sota on käyty ja sitten jotenkin tämä the director ja controller yhdessä Controller-nimisten porukoiden kanssa, niin kuin jotain virkamiehiä tai jotain, niin tämä The Director on sitten noussut Amerikan presidentiksi. Eli nyt voidaan sitten lisätä tosiaan Seagalille uusi ammatti, The Director, tai toisin sanoen Amerikan johtaja, ehkä jopa koko maailman. Joo. Tää alkaa tosiaan pienellä introlla siitä, että niinku ydinsota alkaa. Ja mä en oikein tajua, minkä takia, siis needless to say, ei tarvikaan edes sanoa sitä, että niinku erikoistehoitut on tosi perseestä. Näkyy, että ohjuksia nousee jostain kaupungin alta tällä. Niin miksi sä piilottaisit ohjuksia kaupungin alle? No jo, tää nyt on pieni nitpick tästä elokuvasta, mutta tuli vaan mieleen saakeli. No, ydinsota alkaa ja sitten siinä selitetään hirveästi, tulee expositio siitä, että The Director johtaa nyt koko Amerikkaa. Ja jumalauta, onkin meinaan rakennettu helvetin hyvin, että mä en muista, sanottiinko tässä, että niin kuin, minä vuonna tämä ydinsota sitten käytiin, mutta niin kuin ainakin tämän elokuvan nämä miljööt, ne on todella futuristisia, semmoisia niin kuin isoja pilvenpiirtejä, missä on niin kuin monen kerroksen kokoisia tämmöisiä uutispaneeleita. Ja niin kuin Blade Runnerissa on niin semmoisia niin näyttöjä sitten, missä Seagali on, niin kuin se, joku nainen juontaa siinä, että joo, Seagali, tämä The Director johtaa tätä maata ja hän on niin kuin suuri johtaja tällä ja sitten Seagali vaan se möllöttää. Sille ei ole selvästi keksitty mitään repliikkejä siitä, eikä varmaan edes annettu, mutta ei Seagali varmaan niin kuin, ei Seagali osaa niin tämmöistä, niin olla niin tämmöinen kansanjohtaja. Ei vaan. Siis Seagalin rooli on siis todellakin tässä elokuvassa, se on semmoinen vaan hyrhö. Sillä on nämä värikkäät, sen trademarkit, tämmöiset värikkäät aurinkolasit. Ja se siellä jossain penthousessaan hengailee sen japanilaisen nuoren tyttöystävänsä kanssa. Se on, siis tämä elokuva on hirveän kunnianhimoinen, siis tämä niinku esittää tämmöisiä suuria teemoja ihmisyydessä ja tällä. Ja sitten kuitenkin tämä toteutus on, tulevaisuusmaailma on käytännössä sitä, että se on niinku kapeita käytäviä ja pieniä huoneita. Voisi kuvitella, että tämä niinku, The Director, sen niinku se, asuinpaikka olisi niinku semmoinen vähän isompi lukaali, kun siis samankokoinen kämppä kuin mulla on, niinku, ainoa vaan, että siellä on semmoisia japanilaisia paperiseiniä on siellä, niinku, se on niinku Directorin kämppä. No siellä se sitten möllöttää ja heittää tämmöistä filosofista juttua siellä ja hengailee sen girlfriendinsä kanssa ja tällä. Nämä on selvästi nämä Seagalin jutut on
kuvattu niin kuin, mä ihmettelisin, jos siihen menee enemmän kuin 1 päivä. Siis ihan oikeasti kaikki, mitä Seagal tässä elokuvassa tekee. Mua olisi todellakin kiinnostanut, että miten tämä The Director sitten on, siitä on tullut Amerikan valtias sitten, mutta tämä elokuva ei valitettavasti kerro The Directorista about ensinkään. Se kertoo tämmöisestä Hitmanista, tämmöinen kaljupäinen korsto sitten, joka on erittäin paska näyttelee. Se osaa kyllä ilmehtiä oikein, mutta ei sillä näyttelijän taito ole kyllä niin kuin edes Jeff Speakmanin edestä tai Seagalin edestä. Niin se on niinku semmoinen, se on tehtävällä ja sen pitää ampua pari kontrolleria siinä ja sitten se mokaa sillä tavalla, että se saa yhtäkkiä fläsärin, kun se näkee siihen muijan. Se on se, että hänen elämänsä rakkaus on tässä ja sitten se ei tapakaan sitä, vaikka se olisi pitänyt tappaa. No, sitten tämä meidän Action Man, joka näyttää ihan pelin siltä Hitman-pelin sitä kaljupäältä, niin se sitten joudutaan viedään uudelleen koulutettavaksi sitten, että sitä aletaan kiduttaa siellä. Mua nauratti se, että sen koodinimi on Condor. Johnny Messner on Condor koodinimi, mutta sen oikein nimi on, tämän hahmon nimi on Action Ray. Action Ray. A-X-O-N Ray. Ihan mahtava toiminta-elokuvan sankarin. Action. Here comes the action. Joo. Se viedään koulutettavaksi ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että sitä kidutetaan ja sitten kaikille niin kuin näytetään sen näille Hitman-kavereille, että kattokaa näin käy, kun ette niin kuin, noudata puolueen niin kuin näitä, tai mikä ihme instanssi tämä onkaan tämä direktorin porukka, niin jos ette meidän juttuja noudata, niin teille käy näin sitten. No, tietysti se pakenee siitä, kun se on ihan paskasti itse asiassa nyt mä muistan väärin. Se jää 2 kertaa tässä elokuvassa kiinni. Vasta toisella kerralla sitä kidutettiin. Sillä ekalla kerralla se on niinku sidottu ihan paskasti jokin paareihin. Se riuhtoo itseensä vapaaksi siitä. Ehkä se oli just tarkoitus, kun tässä on paljon enemmän juonta kuin mitä Seagalin filmissä yleensä on. Mä olin niin ylpeä Seagalista, kun se on tässä myös executive producer. Niin tässä on niinku, siis tässä on paljon enemmän näkemistä kuin mitä yleensä Seagal-elokuvassa on. Siis niinku don't get me wrong, ei tää hyvä elokuva ole missään nimessä, mutta tää on todella kunnianhimoinen elokuva. No, siis se pakenee sieltä ja löytää sen muijan, kehen se oli ihan vitun lääpällään ja sillä on mielikuvia siitä ja sitten se lähtee yhdessä pakoon ja itse asiassa mä en tajua, että okei, se pakenee sieltä paareista. Se kattelee joka selleihin, siellä on kaikkea erilaista porukkaa ja sitten se näkee sen muijan siellä. Sitten se menee, hei, mä oon täällä, avaa se sellin oven ja menee sen sellin sisään. Se ovi menee sen takana kiinni. Mutta sitten, että okei, nyt me lähdetään menee, niin se sellin ovi on auki siinä. Oliko tämä tarkoituksella tehty? Siis niin kun, vai oliko tämä vaan huolimattomuutta? Siis tavallaan se niin kun liittyy yhteen niin kun juonipaljastukseen siitä, mutta mä olin sitä, miten vittussa, jos sä menet selliin sisälle, niin miten vittussa sä niin kun yhtäkkiä, se niin kun saako sä sieltä niin kun vaan tulla ja mennä sieltä sellistä niin kun edestakaisin? Vittu, jos mä joudun putkaan, niin ei mä voi sitten sisältäpäin avaa sitä putkan oveen, mutta niin kun, luotetaan nyt siihen, että Titus Parr on miettinyt tätä asiaa, se oli tarkoituksella tehty jo. Sitten mä myös olin ylpeä tästä elokuvasta, että siis tästä tuli tappelukohtaus siellä vessassa ja tässä oli pari aika brutaalia kohtausta, että se lyö puukon silmään, no siinä oli paskaa CGI-verta ja sitten jollain millä ihme kepillä lyö niin kuin leuasta sillä, että tulee silmästä ulos se keppi ja muutenkin yhden äijän pää räjähti, se oli CGI kyllä. Mutta siis tässä on paljon praktikaalisia efektejä kyllä. Tai no paljon, mutta niin kun, siis enemmän kuin yleensä olisi lupa odottaa tämmöisestä niin kuin vitu Ö-luokan Seagal-elokuvasta tällä. Sitten tähän tulee lisää viitteitä, lisää niin kuin tämmöistä niin kuin viitteitä tästä salaliitosta ja lisää tämmöistä vähän lihaa luiden ympärillä. Käykin ilmi, että siellä on semmoinen salaliitto sitten, joka niin kuin punoo juonia sen niin kuin eteen, että ne saisi tämän direktorin sitten syöstyä vallasta. Ja totta kai sitten tämä Action Ray lähtee tämän porukan mukaan ja se hänen eksänsäkin sitten näyttää olevan osana tätä juonta. Mutta sitten tässä onkin vielä sitten tämmöinen twisti, että käykin ilmi, että tämä Action Ray onkin aivopesty aikaisemminkin sinne ja hänellä on istutettu näitä tämmöisiä muistoja sitten, vääriä muistoja. Ja tämä onkin niin sanotusti the perfect weapon sitten, soluttautuu tänne niin kuin tähän, mikä tää nyt on tämmönen sissiporukka sitten, että niin kun,
The Director on aivopessy sen niin, että se onkin sitten tämmönen salainen agentti tietämättä, vähän niin kuin Total Recall. Ja tässä päästään niin kuin hienoon asiaan siitä, että okei, tää on cyberpunk-elokuva. Tässä on tätä tulevaisuuden teknologiaa, tässä on tämmöisiä taulutelevisioita, tai semmoinen hologrammitelevisiota, ja sitten semmoinen Alexa-tyylinen semmoinen puhuva paalu, mikä puhutaan. Morjes, tervetuloa kotiin tällä, kotiot tälle. Ja siis tää on niin kuin varmasti nollabudjetilla tehty, mutta tää on silti niin kuin, vittu, kutsukaa mua vittu mielenvikaiseksi hulluksi, mutta mun mielestä tää jossain määrin niin kuin onnistuu näissä asioissa, mitä se tosiaan niin kuin yrittää tehdä. Ja siis niin kuin, don't get me wrong, ei tää hyvä elokuva ollut. Siis niin kuin se, että vittu, tää näyttää ihan paskalta. Tää on niin kuin kuvattu tällä justiin niin kuin digivideokameroilla totta kai, kuten nykyään on tapana. Ja siis tää näyttää niin vitu halvalta. Just tämmöiset värivalot on siellä ja just niinku tämmönen niinku amatöörimäinen toteutus. Niinku. Siis sillä on, ne ideat on siellä. Ja jotenkin se pikkusen välittää niitä. Ja siis mä olin todellakin niinku ällistynyt tästä, että ja kyllä. Mikähän siinä muuten on, kun nyt kaikki aina puhuttiin siitä, että joo, kun tulee nämä digivideoita, kaikki, tämä elokuvan teko niin kuin sosialisoituu sillä, että kaikilla on mahdollisuus tehdä elokuva. Mutta hei, guess what happened? Vittu, elokuvista tuli ihan paskoja. Just tämmöiset halvat paskat on korvannut niinku siis semmoitteet 90-luvun PM Entertainment, mitä kuitenkin oli kuvattu filmille ja niissä oli kuitenkin ajatusta, niissä oli kuitenkin niinku suunnitteluja räjähdyksiä ja kaikki tällä, ja ne näyttää niinku elokuvilta. Tää näyttää niinku siltä, että amatööriporukka olisi mennyt kuvaamaan yhdessä elokuvaa, ja siis sekin vielä, että kun tässä niin kuin sanottu, tämä on kunnianhimoinen. Tässä on tämmöisiä joukkokohtauksia. Niin kuin lopussa varmaan se on tosi niin kuin painfully obvious, että niin kuin, siellä on niin kuin, joku, mä en tiedä onko tämä joku saatana Prahan joku oikeustalo tai joku semmoinen, missä se on oikeasti kuvattu. Se on siellä portailla tällä ja ottaa takini auki, että joo vittu antakaa tulla, ampukaa mua. Siellä tulee äijä konepistoleiden kanssa. Niin kuin, joo, mä tajuan, miten se on haettu. Että se on haettu niin kuin, varmasti niin kuin, semmoista niin kuin, joukkokohtausta, että tosi dramaattista. Mutta niitä äijää siellä osoittaa asioita, että niitä on yhteensä 6. 6 tai 8. Siis se on ihan sellainen kourallinen porukkaa vaan. Ja sitten tulee toinenkin jengi. Ja se on varmaan samat äijät ilman niitä naamareita on päässä tulee sieltä ja alkaa ammuskelemaan sieltä takaisin. Niin siis se just, että tää on niin luokattoman pienellä budjetilla tehty ja Seagal tosiaan on executive producer ja mä oon ihan varma, että se on saanut sen tittelin siitä, että tulit vaan paikalle. Kiva kun tulit. Hei, mahtavaa, että niin kun, tiiäksä, osaat edes niin kun, sanoa jotain kamera edessä. Mä en tiedä, nämä tämmöiset buddha-filosofia-hommat, se on varmaan itse keksinyt. Ne ei mun mielestä liity mitenkään tähän elokuvaan. Se vielä on pakko spoilata tässä. Siis, okei, Steven Seagalilla on kaksoisrooli. Siis mä en tiedä, mitä se loppukohtaus edes tarkoittaa. Mun piti oikeasti kelata taaksepäin, että mitä vittua tää niinku tarkoittaa. Se on sillä lailla, että Seagali on puukotettu siellä se director on tällä. Sitten yhtäkkiä tulee toinen director, ihan samannäköinen äijä. Siis ihan samalla lailla pukeutuu, samanlaiset rillit ja sitten samanlaiset letti ja tällä. Ja sitten ne puhuu, että okei veljeni, näyttää siltä, että tehtävä on suoritettu. Kyllä, nyt on aika poistua. Ja sitten siinä, niin kuin, okei, tässä varmaan tulisi joku koukku, pitäisi olla ehkä joku semmoinen tällä, mutta ei oo. Siis siinä on vaan Seagalin omaa niin kuin tämmöistä pökitystä tältä. Anna minulle kunniakas kuolema. Kosta minut, veljeni. Ja sitten se lyö sitä miakalla tällä. Ja okei, mistä tää tuli? Mistä tää idea tuli? Miksi tässä piti olla tällä lailla? Niin siis, tätä ei mitenkään aikaisemmin, ainakaan mitä mä olisin huomannut, rekisteröinyt. Siis niin tää on niin vitun tylsää ja tasapaksua paskaa. Voi ihan hyvin olisi voinut mennä ohi, ihan täysin ohi tämmönen. Mutta ei se mun mielestä mitenkään mainittu, niin kuin saatan tätä Seagalilla joku tää kaksoisveli kyllä. Sitten se niin vielä näytetään sillä, että lopussa se menee helikopteriin. Ihan vitun paska CGI. Nämä on varmaan niin kuin siellä samassa huoneistossa ottanut green screenitä. Okei, nyt kuvataan Seagalia niin kuin tätä varten, että me saadaan niinku siihen CGI-helikopteriin pistettyä sen pää sitten. Varmaan ihan samoja kohtauksia käytetty kuin mitä se on siinä, kun se möllöttää niissä videoruudussa. Ai niin, tästä tuli mieleen green screenistä. Siis en voi tätä vielä varmaksi sanoa kyllä, mutta niin kuin, oliko se otettu jostain niin kuin vaikka Market for Deathin kannesta, kun siinä Seagali muistelee, että joo, kato, 20 vuotta sitten niin mä tapoin yhden äijän. Ja
se oli, mä en edes muista, miten liittyykö tää johonkin. Eikö se oli niitä tapoin erään kontrolleri, joka kääntyi minua vastaan niin kuin ihan henkilökohtaiset tapoja. Sitten näytettiin sellainen kälyinen action-kohtaus, missä se puukottaa sitä tai lyö miekalla tällä ja se äijä kaatuu maahan. Se olet siinä tällä jotain, ihan hevon paskaa. Niin tai se hahmo kävelee varjoista. Sitten pikkuhiljaa sen naama niin kuin paljastui ja se on nuori siigali. Tää kohtaus ei todellakaan kestä kauan, mutta mä rupesin katsoa, onks toi naama, mikä muka tulee varjoista esiin, niin onks se Market for Deathin kannesta? Se on ihan hyvin tehty, siis se niin kuin elää sen liikkuvan hahmon mukana ja se tulee pikkuhiljaa hyvällä maulla tehty. Mutta rupesin niin kuin miettimään, että voiko toi olla oikeasti otettu jostain niin kuin pressimateriaalista, jostain toisesta leffasta. Niin kuin siltä se todellakin näytti siis se näytti ihan sama ilme, mikä sillä on tuossa Market for Deathin kannessa. Onks mulla täällä Market for Death kansi? Joo. Se näytti ihan just tältä kun se tulee sieltä varjoista. Ihan mahtavaa, jos ne on näin tehnyt sen kyllä. Joo. Eipä mulla kyllä kauheasti enempää tästä sanottavaa. Mielestäni mä oon puhunut jo tästä yllättävän paljon ottaen huomioon, että ei tää mikään hyvä ollut. Mutta kuriositeettina ennen kaikkea mielenkiintoinen, että Seagalia, science fiction Seagalia, sitä nyt ei kauheasti vastaantu. No okei, tietysti ehkä voidaan jossain määrin sitä, mikä se hevonpaska-filmi oli, se, missä se oli siellä sairaalassa miekan kanssa niitä zombeja tappoi, niin mikähän sen nimi? Against the Dark, joo. Niin ehkä sitä voi jossain määrin pitää jonain science fiction elokuvana, mutta tää oli kyllä ihan ehtaa niin kuin skifiä ja arvostan sitä, että niin kuin isoja ideoita, paljon kunnianhimoa, mutta panokset nyt ei ihan vaan yllä sinne niin kuin maaliin asti. Tähän mä teille arvosanan sanon. Niin kuin, nauttinko mä tän kattomusta? Hells no way, no fucking way. Oliko tää mielenkiintoinen? No jossain määrin kyllä. Oli jo kyllä jo. Oliko tää niin huomattava parannus kuin mitä tämmönen tusinasiikade? No kyllä, ehdottomasti. Siis tää oli huomattavasti kiintoisampi kuin joku, mitä tässä on katsottu, niin se edellinen filmi, mikä... Siis vittu se oli, mä en muista mitä mä sanoin sille, mutta jos mä oon sille antanut vittu 0,5 tähteä, siis se oli varmaan niinku sen arvo. Mä en edes muista sanoinko mä arvosin, se oli hevon paskaa se, mikä sen ikinä nimi olikaan, mutta niinku, siis okei, mä voin tälle antaa, sanotaan että heikko 2 tähteä ja se on Seagali-asteikolla kyllä, että niinku, katso tämä, jos olet ehdottomasti niinku, Seagalin Die Hard fani kyllä, joo. Kiitoksia, se oli tältä kertaa tämä Seagali, herra jumala. Nyt minä lähden katsomaan Seagalia, lisää Seagalia, uudestaan. Mä tsiikaan Seagalia, en Jampe, en Norrista, en Arnoldikaan. Aina vaan uudestaan Seagalia.